Suomi, terve. Kalja porinaa. Nyt on tämmönen Pyynikin Nordic India Pale Lager. Tämän mä ostin muistaakseni Lillistä. Ja siitä on pitkä aika, mutta ei ole ehtinyt tää videolle ampua tätä testiä. Keppana vahvuusta 4,5. Ei muistaakseni ollut mikään äärikallis, mutta tietenkin kalliimpi kuin ne mikään nopeilaanerit siellä on. Onko tässä sanotaanko mitään erityisempää? Ei. Mutta tosiaan sitä on India Pale Lager, eikä mikään Pale Ale, vaan Pale Lager. Mistä näistä ei sanota näistä humaloinnista sun muista mitään. Ehkä nettisivuilta löytyy, mutta en jaksa just alkaa katsoa. Minä vaan luotan omaan makuaistini tässä hommassa nyt. Wow. Runsaasti vaahtoava. Hyvin vaalea olut. Tämä on Virossa valmistettu muuten. Valmistaja Pyynikin Brewing Company, Haljala, Viro, EU. En ole tiennytkään, että niillä on Virossakin tuotantoa näille. Pyynikkihän se ei ole mikään pienpanimo kyllä enää, että siellä alkaa olla koko semmoista niin kuin pykälän pari isompi. Ja niillähän muistaakseni oli jotakin ongelmia siinä, että siinä kasvimessa niin tietyt niin säännöt muuttuu, niin sitten ne joutui jotenkin vähän ongelmia sen takia. Se on iso harppaus siinä, niin kuin pienpanimosta kasvaa isommaksi. Mutta mua ei ne paljon kiinnostaa tämä olut. Kovinkaan tuoksuista tämä ei oo. Mukava, raikas ja kevyt. Humalointi on semmonen kirpsakka, hedelmäinen. Eli se tässä nyt on tosiaan erona näihin ipoihin, että ei ole niin purevat nuo humaloinnit. Ei ole niin katkeroinen. Mutta tämä runko on myös tämmönen kevyt, laagerimainen. Niin, ihan mukava miksi. Ihan mukava tämmönen sekoitus, mutta tää on hyvin sopia johonkin tietynlaiseen ruokaan, ehkä johonkin tuliseen ruokaan ja tämmöiseen. Miksei myös ihan yleisolueksi, mutta ehkä tämä humalointi niin semmoisessa niin isoissa määrissä niin alkaisi ehkä, voisi olla, että alkaisi pikkusen haittaamaan. Mutta aina aivan hyvin tällä sopii välialueeksi heittää tämmönen näin. Niin kyllä tämä laatutuotteeksi nyt luetaan. Peukku pystyy. Morjes.